Tämä kirjasto, tämä on todella nerokas rakennus. Se oli silloin 35 valmistuessaan moderni ja nyt se on ihan yhtä moderni tässä ympäröivässä yhteiskunnassa ja toimii erittäin monipuolisesti tärkeänä kulttuurilaitoksena. Tilasarjat, niin kuin Aallolla hyvin monessa rakennuksessa muutenkin, ovat hyvin tärkeät. Että jos lähdetään tulemaan ihan pääsisäänkäynnistä, pääsisäänkäynti, aulaportaat ylemmäs ja sitä kautta kirjamontun kautta suoraan lainaussaliin, niin tavallaan tämä tulee, tämä tila muodostuu monen pienemmän tilan ryhmänä ja siinä mielessä tämä on äärimmäisen hauskaa.